Ei se mitään. Yksi tommoinen ekstraa sinne mukaan. Tästä lähtee sitten testi, että voitaanko meidän niiden ryhmät. Toivotaan, että vihulle ei ole mitään älytöntä armeijaa siellä, mutta yleensä löytyy yleensä semmoisesta 5 pelaajan ryhmästä 1, jolla on ihan suht hyvä armeija. Mutta totta kai se auttaa siinä paljon, että me annetaan tämän vihun, tai näiden vihujen, hyökätä itteensä ekaan. Mutta näette, no toi on ainakin helppo, se kuolee heti. Toi saattaa olla varmaan pahin noista kaikista. Helppo. Tosi helppo. Aivan säälittävä. Ei mitään isomman luokan yksiköitä, joten ihan helppo toikin. Toi on toi vihreä on pahin. Tonne ei pääse, koska siellä on yli 100 Black Dragonin puolustamasta tietää, että ei ihan heti. Harmi, kun se saa hyökätä ekaan tuolla niiden Bloodfurylla, kun pisti niin vammaisesta oma Bloodfury tänne pelikentällä. Ees mitä. Ampuvat pois totta kai, ettei saada niitä poison damageet sitten tässä peliaikana. Vaikka onkin paska yksikkö teille. Au. Noin pitäis saada kyllä takaisin, koska noista Bloodfurysta on hyötyä tässä paikassa, kyllä. Toivottavasti tää mun tentti parantaa. Hyvä. Hetkinen. Tehän se tappaa se toimialomme, koska Blackfurylla on kumminkin liikkuvuusnopeutta sen verran, että pystyy varmaan tappumaan noi hemmetin hydrat seuraavaksi, vaikka täällä on kyllä Shadow Matteriäkkiä, jotka tappaa ne kanssa. Okei. Okay. Annetaan vuoro näille. Ei varmaan minun hyökkää ensimmäisenä. Jep. Nyt se hyökkää kyllä seuraava. Okei. Okay. Otti noi pois. Entäs siä? Yritti hyökätä noihin, mutta kumminkin me pikkusen yksiköt pois. Se on tärkeetä. Pustetaan tosta meidän noin, vaikka ne onkin täynnä jo. Tapa se toinen mieluummin eka. Hehehehe, kusetinpas. Ei. No tapetaan se. Täällä on samalla tavalla, että niillä on kaikki noi ihme vuorojutut tehty. Mietitäs vähän tätä strategiaa nyt. Ampuvat tonne. Grim Reaperit. Tai Grim Raiderit mieluummin siihen. Näin just. Kymmenen noita. Harmi kun ne pääsee ykkösellä hyökkäämään. Mä vedetään niihin edes toi. Saadaan vähän. Hei, nyt on loistava paikka tehdä toi Empowered Fireball. Katsotaas. Tuolta lähtis pikkupaskoi pois. Tuolta lähtis noin pois. Mieluummin noin. Isomman levelin tyypit aina vaan tärkeämpi. Vertais veitti tolle meidän tentille, koska tää hyökkää varmaan ensimmäisen noin Batfreen. Jep. Arvioin aivan oikein. Mä voin sitten myöhemmin parantaa noin Batfreen takaisin. Aina ne paskista yrittää niitä tappaa ensimmäisen. Hyökätkää noihin Grim Reapereihin. Ampuvat seuraavaksi kohteena. Noin. Niilläkin on yksi välistä, mutta se välistä ei kyllä auta tätä yhtään mitään, jos teille on vuorvaseen ei upattu. Ha. Teikäläisiä. Ja sitten lähtee teidän tää pikkuarmeijan hyökkäys. Joo, ei mitään kovin kauhean damage. Opitaas noita. Noi paskias kyllä pitää saada pois. Mä en oikein tykkää, että ne rauhastol mättää meidän yksikään tavalla kuma. Hydrat totta kai eteenpäin. Voitais pistää itseasiassa noille poisoni. Hydrat vastaa hydrat. Hyvä kun blokkasitte noitte tiet meihin omiin yksiköihin. Haha. Siinä tulee lisää Empowered Fireballia teidän niskaan. Edelleen teikäläiset kokonaan pois. Ja sitten teikäläiset seuraavaksi Choppin blokille. Noin.
Vähän turhaa hyökkäsi itseasiassa noihin. Koska mä noin yhtään palattu. 2. Okei. Korjaa vaan, kaikki vahingot pystyy. Hei. Noita on tarkoitus tappaa. Seuraavaksi noin. 2 kertaa. Noin. Tiipidraton poissa pelistä ja sitten vielä noin niitten tavalliset hydrat ja bloodfyrit, niin peli on sitä kuinkin sitten selvä. Empowerta. Ice Boltti ja Deep Hydrat hoitaa teet kokonaan pois. Naps. Ja sitten teikäläiset, jotka olivat... Ai, jos pitänyt paikata toi taikajuttu. No. Ajattelin armeija kyllä mistään kotoisia. Pesen puolella. On niillä peräti 10 Grim Raideria siellä armeijassa, että... Aa, kato. Ihan... Tommosiakin löytyy. Siihen keskelle vaan olette pikkusten keskelle, haha. Noin. Tiesi, että ne on siellä viimeisen elossa. Ei mikään yllätys sieltä. Au. Nämähän sitten tuhoutuu. No tossa nähtiin hyvä esimerkki, että mikä on terkoisu. Jos se on etäisyydellä hyökkäävä toi meidän Grim Raider, niin se tuikkasee sieltä randomisti. Samalla kun joku toinen ryhmäyksikkö hyökkää niihin, niin se siellä taustalta iskee ovelasti. Noin, ja sitten drakonit väistyi tieltä, ja meillä on suora tie tuonne Glanlord-tittelin hankintaan. Dadaa! Siinä on se Glanlord-ringi, joka kerätään, ja se on siinä. The ring of the shadow brand. Mine. And with it, the rule of the clan. Oh, it has been a twisted road that led to this place, but it is only a stepping stone. Ja se on siinä.